Nuukana laihiolaisena päätin sitten kokeilla kodin tätä ratasta. Epoksimassalla tein tuollaiset ja pyöräytin tuolla moottorin sisällä, niin tuli nuo hampaankuviot tuohon. Testasin jo tuolla moottorin sisällä, niin ainakin tämä pyörii. Sitä en tiedä, kun tämän kasaa, niin toimiiko ja kauanko toimii. Mutta tämä nyt on väliaikainen testi vaan, että voiko näitä korjailla. Lopullinen ratkaisu sitten varmaan tulee olemaan se ohjainlaitteen uudelleen teko ja uudet lineaarimoottorit, vähän ehkä halvemmat versiot kuin nämä, mitä tässä on ollut. Mutta se on sitten myöhemmin ajan juttuja. Moottori kasattu, hetken aikaa se toimi, mutta sehän hajosi aika nopeaa. Eli pitää uutta lineaarimoottoria hommailla. Ruumiin avaus tehty viimeisen kerran moottorille ja siitä se korjauksen kohdalta söi hampaat saman tien pois.